Amen. Amen. Näyttääpä hyvältä. Ai niin, mä unohdin. Sä voisit kokata aina. Jos sä tiskaat aina. No ehkä me sit vaan vuorotellaan. Tadaa. Ihan kuin olisi jossain ravintolassa. Kiitti. Mä vähän harjoittelin mun ekaa vierasta varten. Aa, kuka on tulossa? Mun äiti. Ihan mahtavaa. Me soiteltiin ja ekaa kertaa vuoteen se ei päättynyt katastrofiin, niin mä pyysin sen syömään. Hyvin se menee. Oli ihan pakko kommentoida tähän videoon hieman, sillä se sisältää aika paljon kaikkea. No moi. Heippa Jade. Tuu sisään. Ihana nähdä sua. Niin suakin. Mä voin ottaa tän. Kiitos. Jeps. Sanoitko sä, että sun kämpikset on jotain metsäraivaajia? Ei kun tieraivaajia. Eli ison osan ajasta ne kertoo Raamatusta ja sitten ne tekee osa-aikatyötä. Just, okei. Mut et kai sä... En oo. Ainakaan vielä. Hei. Tää sun uskonto, se on tehnyt sulle hyvää. Kyllähän mäkin parhaani yritin. Mut ootko sä enää oma itses? Miten niin? Mitä sä tarkoitat? Ennen sä kyseenalaistit kaiken. Sit se kaivoi puhelimeen ja alkoi näyttää kaikkia juttuja todistajista. Mitä juttuja? Kaikkia negatiivisia ja vääristeltyjä uutisia. Mä yritin vaihtaa aihetta, mutta se vaan kaivoi niitä lisää. No niin, mä lähden. Okei, moikka. Nähdään. Sori, munkin pitää pian alkaa lähteä. Jaden mukaan hänen äitinsä kaivoi puhelimesta jotain negatiivisia ja vääristeltyjä juttuja todistajista. Jo heti tässä nähdään, että hänen äitinsä oli oikeassa Jaden suhteen. Hän ei enää ehkä ollut oma itsensä, koska ei kyseenalaistanut asioita. Jade ei edes tarkistanut, pitivätkö nuo negatiiviset jutut paikkansa. Hän luotti enemmän siihen mukavaan kuplaan, jossa hän eli mukavien tieraivaajasisarten kanssa kämppiksinä. Kun ympärillä on niin kivoja ja mukavia ihmisiä, voi olla vaikea uskoa järjestöstäkään mitään negatiivista. Kämppiksenä tieraivaajien kanssa ei kyseenalaisteta järjestöä tai sen opetuksia. Näin seura vaikuttaa. Tässä se on jo vaikuttanut Jaden siten, että hän vain lakaisi negatiiviset asiat järjestöstä maton alle, eikä suostunut edes tarkistamaan niitä, vaikka ne olisivat voineet olla ihan tottakin. Kauanko sä vielä oot siellä? Varmaan kuukauden. Täällä on aivan liian kuuma ihmiselle. Mitä mulle on tapahtunut? Abigail. Meidän Jade, mitä kuuluu? Tässähän tää. Iina sanoi, että sun äitis kävi kylässä. Ei kai haittaa. Ei. Tuntuu, että äiti nauttii siitä, että se saa mun elämän sekaisin. Vohoi. Tuo on tuttu juttu. Ihan kuin minä, kun mun tyttö meni kasteelle. Oliko se sitä vastaan? Voi kuule, kyllä. Hän on minulle niin rakas. Enkä minä halunnut menettää häntä. Mut ei se mua menetä. Ei tietenkään, mut äidit ovat sellaisesta huolissaan. Äiti, ruoka on pöydässä. Pitää mennä. Mutta katsopa yksi Raamatun kohta. Kun luet sen, niin muista, vieraalla ei tarkoiteta sinun äitiesi. Johannes 10 ja 5.
ne eivät missään tapauksessa seuraa vierasta, vaan pakenevat häntä, koska ne eivät tunne vieraiden ääntä. Ne eivät tunne vieraiden ääntä. Koko tämän videon teema, joka on otettu Jeesuksen vertauksesta, on tehty varoittamaan luopioista. Puhuiko Jeesus tässä luopioista? Ei puhunut. Lukua aiemmin hän oli avannut sokeana syntyneen miehen silmät. Tämä sai fariseukset kiihdyksiin, koska tekohan oli kiistattomasti Jumalasta lähtöisin. Fariseukset, jotka pitivät Moosesta profeettanaan, väittivät, etteivät tunteneet Jeesusta, eivätkä tienneet, mistä hän oli. Siksi Jeesus havainnollisti tässä heille, juutalaisille ja fariseuksille, että hän oli tullut kokoamaan lampaansa ensin juutalaisista, jotka kuuntelivat hänen ääntään. Järjestö on tässä ladannut valtavasti tunnetta ja merkitystä tähän yhteen jakeeseen. Miksi? Koska se on kauhuissaan siitä, että ihmiset alkavat herätä ja nähdä kaikki ne epäjohdonmukaisuudet vartiotorniseuran opetuksissa, epäraamatulliset käytännöt ja laittomuudet, kuten pedofiilien suojelu. Ja kaikki nämä paljastukset ovat tapahtuneet järjestöstä lähteneiden toimesta, jotka ovat heränneet siihen, mikä tämä järjestö todella on. Jos järjestöstä lähteneet esittäisivät vain pelkkiä keksittyjä juttuja, ei sen pitäisi hetkauttaa tosi uskoa yhtään mihinkään. Mutta toisaalta taas, mikäli usko perustuukin valheeseen, silloin on vahingollista tutkia kriittisesti omia uskonkäsityksiä sekä kuunnella sellaisia, jotka paljastavat, miten asiat oikeasti ovat. Äiti ei ole vieras. Vaan ne sen uutiset. Varo vieraiden ääntä, ei äitiä. Näin. Nyt kun kaikki negatiiviset uutiset järjestöstä on saatu demonisoitua vieraiden ääneksi, ne aiheuttavat refleksin lailla suojausten laukeamisen päälle. Toisin sanoen, mitään negatiivista ei kuunnella järjestöstä tai sen hallintoelimestä. Ehitkö sä katsomaan niitä linkkejä? Hei, mä haluan, että meillä on hyvät välit, mut mä en halua, että sä kritisoit mun näkemyksiä. Ihanko totta? Sanoikohan todella? Ettei hänen äitinsä saisi kritisoida hänen näkemyksiään. Normaalisti Jade ei voisi käyttää tätä korttia esimerkiksi kenttäpalveluksessa. Miksi hän siis käyttää sitä nyt äitinsä kanssa? Koska äiti tuntee tyttärensä. Äiti rakastaa ja välittää hänestä aidosti. Siksi äiti näkee heti, mikäli Jade on heikoilla jossain osa-alueessa uuden uskonsa kanssa. Äiti havaitsi tarkkanäköisesti sen, että Jade oli muuttunut. Hän osasi myös perustella näkemyksensä, ettei Jade enää kyseenalaistanut asioita kuin ennen. Ja tämä on kieltämättä aikamoinen varoitusmerkki. Ehkä me sit vaan ei jutella uskonnosta. Sovitaanko niin? Eipä sun päätä taida saada käännettyä, mut mistä sä sit haluaisit jutella? Se meidän sopimus ei kauaa kestänyt. Mä tiedän, että meidän ei pitäisi puhua uskonnosta, mutta mun on pakko näyttää tää yksi äiti, video. Me sovittiin, että me ei puhuta tästä. Mun pitää lähteä. Kello on paljon. Kiitti ruuasta. Mä soitan huomenna. Me sovittiin, ettei me puhuta uskonnosta. Tämähän on aivan ennenkuulumatonta. Jehovan todistaja perääntyy tilanteesta aivan hampaattomana. Näinkö järjestö valmentaa nykyisiä raamattukurssioppilaita kiertelemään ja kaartelemaan? Tämähän on säälittävä tilanne. Eikö hänen äidilleen pitäisi todistella, miksi tämä on totuus, jos heillä kerran on totuus?
Mitä vaikeneminen ja pakoon luikkiminen auttaa tässä tilanteessa? Tässä Jade taas kerran vain etsii helppoa keinoa sivuuttaa haastavista aiheista puhuminen. Siinä vain istutaan hissuksen äidin kanssa sohvalla ja kuunnellaan teen lorinaa, kun voisi ihan hyvin käydä sisällökkäitä keskusteluja totuudesta ja lähentyä entisestään äitinsä kanssa. Tuo on sitä pintakiiltoa ja näennäistä ystävällisyyttä, jota Jehovan todistajat harrastavat niin toistensa kuin muidenkin ihmisten kanssa, ettei vain tulisi mitään väittelyä tai erimielisyyttä mistään. Tähän sopii hyvin sanalasku, löydämme ystävyyden niiden parista, jotka ovat samaa mieltä kanssamme, mutta henkisen kasvun niiden parista, jotka ovat eri mieltä kanssamme. Joo, okei, kiitos. Mä löysin uuden linkin taas tänään. Äiti! En mä halua. Sana linkki aiheutti Jadessa jo lähes paniikkireaktion. Äiti, en mä halua. Näin mielenhallinnassa oleva toimii aivan oikeasti silloin, kun suojaukset rävähtävät päälle. Siitä koituu joko pakenereaktio tai sitten, jos tilanteesta ei pääse pois, korvien ja mielen sulkeutuminen. Mä olin varma, että ei toimi. Mut sitten. Mä haluaisin muuttaa sitä meidän sopimusta. Mä haluaisin tietää jotain siitä, mihin sä uskot. Mut älä nyt ajattele, että musta olisi tulossa todistaja. Tämä on erittäin hyvä veto Jaden äidiltä, joka on fiksu. Hän näki, ettei suorat linkit uponneet, koska Jadella oli selvästi jo suojaukset päällä. Joten viisainta tässä tilanteessa on ottaa selville, mitä lapsi uskoo. Näin häntä voi auttaa ilman, että suojaukset ovat heti rävähtämässä päälle. Paneutumalla syvälle itse järjestön ydinopetuksiin, Jaden äidillä on erittäin hyvät mahdollisuudet auttaa tytärtään näkemään asioita syvemmin, ajattelemaan kriittisesti sekä näkemään, minkälaiseen järjestöön tämä on tullut liittyneeksi. Sopisiko tällainen? No todellakin.